Tässä nyt on ollutkin vähän pidempi tauko. Oli mikrofoni päällä, onneksi mä oon pitänyt sitä sen verran pois päältä välillä, että piti tarkistaa. Tosiaan remontti, täällä on siis lämpöpattereita ollaan remontoitu täällä kämpässä tai täällä taloyhtiössä, niin se on vähän vissiin vielä aha, ääni meinas mennä kesken täällä mun asunnossa, joten periaatteessa ovikello voi soida ihan minä hetkenä hyvänsä. Ne ei välttämättä siis tuu mun kämppään tänään. Tai enää ikinä, mä en tiedä. Mut tosiaan siinä on se mahdollisuus, että täällä käydään, niin jos ovikello soi, niin mä joudun lopettaa nauhoittamisen saman tien, että jos tulee semmonen äkillinen stoppi johonkin videoon, niin se johtuu sit siitä. Oliko mulla haulikon panoksia? On. Koittaa nyt sit keksiä, mitä kaikkia mä tarttisin mukaan. Kumpikohan on muuten parempi, knife vai survival knife? It's still just use folding knife. Survival. Onko? No mä otan survival. Mä en tiedä, onko sillä mitään seksuaalista merkitystä. Lockpickit varmuuden vuoksi. Joo, eiköhän me ehkä näillä pärjätä. Kyllä mä jotain unohdin, mutta pitää vaan laittaa nämä. Laitetaan tää nyt alkuun. Jotenkin pienen näköisiä noi haulit, kun ne menee tähän haulikkoon. Tässä noin vielä toistepäin. Rodin. Nyt alkaa olla arsenaalia. Ai niin joo, aha. Just. Kuten olin sanomassa, niin Miksu, sä mainitit sen, että niin Makarovissa on niin oliko se 8+1? Se on jännä, että ne olisi siihen aseeseen tehnyt sen, koska tähän menee kumminkin 7. Tähän pitäisi periaatteessa mennä sillä logiikalla 8, koska 7+1. Mut aika jännä, että ne on tehnyt sen sit silleen. Tapaaks mä se just... mä muuten käytän vääriä panoksia tässä. Oi. Käytin niitä enhanced pistolammoa. Mä kun toivoin, että se olisi kuollut. Vai onks tää toinen vihollinen? Se voi olla, että se on toinen vihollinen.
Joo, nyt mä sit tuulaan ammuksia ihan saatanasti. Oh well. No, onneksi niitä kans löytyy. Hyvä kun löytyy niinku kemikaaleja, mutta mulla ei oo mitään mihin niinku... Neuro rounds? Ahaa. Mä en oo käyttänyt granaatiheitintä, mulla ei oo siihen ihan älyttömästi edes ämmyksiä. Hetkinen, onks toi semmoinen, että se aukeaa vaan kun sitä painaa niin joksikin aikaa vai... Kun mä menin tuonne... Joo, mä menin dudkimaan vähän paikkoja, niin en kiinnittänyt huomiota. Tää on muuten hauska detaili, minkä mä just huomasin. Ethan ei pidä sormea tuolla noin niinku liipasimella suoraan. Paitsi ehkä nyt. En oo varma. Sitä ei näe tosta oikein, mutta niinku... Silloin niinku... Trigger-disipliniä. Oh fuck, ei teitä. Sitten mä unohdin kuinka pitkällä ne pystyy loikkimaan. Tiedä, olisiko pitänyt ottaa herpeä mukaan enemmän. Olis voinut tehdä helttia, niin... Lukas? Ups, ei! Kuinka mä onnistuin nyt jo unohtaa tuon? Se on niin, siis se on niin... Wow. Se on niin tuolla niinku... Lihasmuistissa toi tiedäkö kontrollikyykky mulla. Et mun pitäis... Jos mä olisin vähänkään järkevämpi, niin mä niin vaihtaisin keybindingit. Mut kun mä en oo, niin mä en jaksa. Ei mitään! Onpas. Osaattaks työ väistää ansoi? Että. Just. Se on hyvä, kun Ethan lataa tuon kaksipiippusen haulikon jotenkin niin kasuaalinolosesti. Joo, ei tässä mitään tosta noin vaan auki ja pari haulea. Siis okei, mä ymmärrän se, että sä saat sen tehtyä ehkä helpommin silleen. Kun se, että niin sä yrität niinku kauhealla kiireellä, sit sulta putoo ne haulit ties minne ja sit kaikkia vituttaa ja vihollisiakin vituttaa, kun sä oot niin vitun urpoja. Tää tulee olemaan sokkelo, eiks niin? Mahtuuks nää mulla mukaan? Mä unohdin koko pommit. Ei ainakaan quickslotteja, sen verran täynnä inventaaria. No ei tää ehkä ihan niin sokkelookkaan. Huikea 1 magnumin panos. Mistä? Perse. Perse.
Voisin vastata omaan kysymykseeni tuossa samalla, se materialisoitu mun perseestä. Vähän niinku toikin. Ja toi. Jos nouset ylös, niin saat puukosta. Ne kannattaa pysyä maassa. Perkele. Olisiko mä muuten voinut työntää tän niiden päällä? En. En? Mut se on pakko työntää. Ja. Nyt vasta saa työntää. Tää tulee olemaan ihan vitun ärsyttävä paikka, jos niitä vaan niinku yhtäkkiä tyyliin ilmestyy mun taakse. Jatkuvasti noita vihollisia. Ei nyt silleen, että ne on niinku ihan mun takana, mutta niinku... Melkein. Olisit vaan niitä pitänyt sen taskulampun päällä, näkyis noi vaijerit helpommin. Itse mä sinänsä vihaan pelejä, mihin niin se peli itse päättää, että ei ole tarpeeksi pimeää käyttää taskulampua. Half-Life 1 on yksi peli, missä tää on suurin ongelma. Mä en... Ai on siinä se vaijeri. Mahtuuko siitä alta? Ei. Mutta onneksi Ethanilla on käsi. Vittu! Mä unohdin, että Lukas tekee tuota. Mulle helttii tää meitä. Oh, for fuck's sake. Häh? Steroideja. Tiedä miltä toi kuulosti, kun nää headsetit. Montako headsettiä mulla on päässä? Send No hyvä, kun ne ambient soundit jatkuu. Sent Friday, January 16th, 2015, 12:42 a.m. Miksi mä menen sanoa 45? Thanks to you guys, it's been about a week since my head's been clear and back to normal, and she still thinks she's got me. You guys really need to work on fixing that. Not only does she look like a little girl, but she's about as stupid as one too. Kauanko tää läppäri on ollut täällä? Ja jos se on ollut kauan, niin kuin siinä on virtaa. Mom and Dad still totally under... Though, I was wondering, is this whole family obsession something you guys programmed into her? It's kinda fucked up. Onks nää Lukaksen lähettämiä? Vai Zoin? Friday, November 4th, 2015, 2:10 a.m.? I don't know. That bitch Mia is still somewhere in between Evie La La Land and reality. She gets pretty violent, so I locked her up in a cell. I thought maybe Evelyn would get mad since Mia's her favorite and all, but she doesn't seem to care. She actually goes and visits her sometimes.
She thinks me as her mommy. Like I said, your bioweapon is fucked up. Friday, September 1st, 2016, 1:10 a.m. Miten toi niinku pitää sanoa? 10 past 1 a.m.? Maybe. Evelyn's family obsession is getting out of hand. She's making everyone kidnap more and more assholes off the street to add to her freak show of a family. Maybe she's getting tired of Mia not coming around. But it's pain in the ass for me because I gotta clean up the mess whenever someone new comes along. By the way, Evie's looking sick or something. Her skin is getting all wrinkly and she's getting her grey hairs. It's supposed to happen. It's almost like she's getting old all of a sudden. Granny. Five minutes after the dose, vomiting, neurotoxin, cell. 10 minutes after dose, death. Neurotoxin destroys cells of any object based on the E-Series bioweapon model. Use only for disposal of E-Series assets. The toxin must first be stimulated before use. Do this by placing a sample of E-Series cells into the neurotoxin container. Tollako me nyt sit loppujen lopuksi tuhotaan Evie? This project was instigated in 2000 as one of several concepts of the company's NextBAS, Next Generation Experimental Battlefield I got this. Miksi mä en osaa sanoa superiority? Vittu. Initiative, working with technical assistance from HCF to develop a bioweapon for neutralizing combatants en masse with minimal direct contact. NextBAS later folded and all of its assets diverted to this project. What makes this project markedly different from conventional weapons is its ability to turn enemy combatants into allies, converting hostile elements into willing servants. Since this effectively eliminates the cost of not only POV handling, but also combat itself, it's no wonder we had the Redacted and even Redacted's redacted organization chopping at the bit to get on board. The project would never have existed were it not the discovery in Redacted of Redacted, the remarkably progressed Visariant evolution fungus that we commonly term the Mutamycete. Mä en tiedä, miten toi pitää lausua. The fabrication method of each bioweapon was to introduce the muticity genome, a pre-stage 4 human embryo, and perform cultivation in controlled environment over a period of 38 to 40 weeks. The resultant organisms were referred to as candidate specimens and granted based on usability from the impractical and faulty. Series A through D to the perfected E-series. Common appearance was selected for a bioweapon that
of a roughly 10-year-old girl to ensure ease of blending in with urban/refugee populations. The first E-series specimen, named Evelyn, was proven capable of secreting the mutimicity redacted from her tissue at will. It's also of note that Evelyn's mutimicity imposes a profound control over body and mind when introduced into a host organism. We still have a lot to learn about the mechanism of which Evelyn achieves and maintains this control, but the working theory is that the vector is similar to autoinducer pheromones used for quorum sensing in pseudomonas bacteria. Vittu, tää menee liian tekniseksi jo. Evelyn's control is exerted in series of discrete stages, the first of which is hallucination. Almost immediately after infection, the subject begins to see images of Evelyn though she is not in fact there, and even hear her voice, which is inaudible to anyone else. Auditions which infected subject throughout the stage of infection reveal that at first the phantom Evelyn appears to be normal young girl, sometimes desiring companionship or assistance. As time progresses, she begins making more and more extreme demands, including self-mutilation and attacks on other people. The psychological shock this induces helps to break down the mind's natural barriers to Evelyn's brainwashing effect, and by the time mental control is achieved, the fungus infection? Eikö se joku fungus ollut? Has progressed throughout the body's cells, so the body redacted. This is getting into SCP territory. Nyt tulee tämmönen vitunmoinen lore-dumppi tähän näin. Evelyn's functions also include the ability to form organisms from mycelia, the fungal filaments. The term organism is used loosely here. Strictly speaking, they are superorganisms formed on countless mycelia. That's important. What's important, though, is that they exhibit a strong survival instinct and will defend themselves ferociously with the slightest provocation. Their fungal toughness is remarkable strength gives them significant battlefield potential. The researchers have been calling these superorganisms the molded, made of mold and also molded as in shaped. The name has certain elegance to it. Elegance. Yeah, right. For the treatment of accidental infections, performing redacted on samples of Evelyn's body tissue produces a unique fungicidal serum. Administering the serum to an infected subject will cause the mycelia to calcify. But if the subject's cells are already largely invaded, the serum will be fatal. Since the treatment window is so small, the serum's primary use is therefore disposal of infected subjects rather than cure. Toi selittää varmaan sen, mitä tapahtui Zoelle. In exploring the serum's potential, we found that subjecting it to redacted would enhance its effects, so extremely potential becoming compound we found called E-neurotoxin, which redacted is even tiny amounts. What's been interesting to observe in Evelyn's behavior is her obsession with the concept of family. In experiments we found on multiple occasions that infected subjects were compelled to act as her mother or father, treating as if she were really their daughter. Why did she settle upon a family as a theme for her mental control? This is just speculation, but it could be that she instinctively understands that family units better suited
to blending into social groups than lone girl. On the other hand, well, a sentimental sort might suggest that she's making up for a perceived lack of love in her quarantined upbringing, a parent's love. Joo, mä jossain määrin käy sääliksi kyllä Eveliniä. Koska mä en suostu uskomaan, että se on niin kuin tää sen parental-systeemi niin kuin ei johdu siitä, että se on niin kuin täysin pahis ja yrittää vaan niin kuin soluttautua.